Hei, tässä on Tim Beasley 4Play Productionsista, ja tämä on minun henkilökohtainen top 5 lista 2013 vuoden peleistä. Tänä vuonna on ilmestynyt erittäin iso määrä hyviä pelejä, tämän listan kasaaminen oli jo itsessään suuri haaste, saatika sitten pelien listalle niin jonkinlaiseen järjestykseen. Tällä listalla ei näkyy uudelleen julkaisuja, ja listalla esiintyvät pelit ovat pelejä, jotka olen päässyt läpi tai pelannut merkittävän määrän. Mutta ilman mitään pitempiä puheita, siirrytään itse top 5 listan pariin. Anarchy Reigns. Erinomaisten pelien kuten Mad Worldin Bayonettin tekijöiltä tulee Anarchy Reigns, Japanissa Max Anarchy nimellä kulkeva 16 pelaajan nettiminen peli viidemalla. Tämä on ehdottomasti Platinum Gamesin kunnianhimoisin projekti tähän asti, sillä mitään tällaista ei ole varsinaisesti ennen tehty, mutta Platinum halusi kokeilla tehdä tasapainosta taitopohjasta usean ihmisen nettibrawleri, ja ne onnistu. Vaikka peli sisältää myös yhden pelaajan tarinamoodin, niin selvä painotus on ollut nettipelissä. Yksin peli pelataan kahden eri henkilön näkökulmasta. Jahtaajan, joka lakaisee katuja etsien murhaajaa, ja lakaisijan, joka jahtaa petturia. Tarinaa jaksaa seurata, koska se on täynnä värikkäitä hahmoja, hauskaa kirjoitusta ja hienovaraisia viittauksia elokuviin sekä peleihin. Mutta sen ulkopuolella yksin peli käy ajoittain hieman yksitoikkoiseksi. Tehtävissä riittää vaihtelua, mutta ne eivät tarjoa varsinaista haastetta pelaajalle, paitsi jos pelaa kaikista vaikeamman vaikeusasteella. Pelin perustappelumekaniikat ovat melko yksinkertaisesti, mutta se ei tarkoita, että itse peli olisi. Tässä kuten monissa muissakin Platinum Gamesin peleissä sun tarvii tietää hahmosliikkeet, miten ja milloin ne tehdään. Myös ympäristöön huomioon kiinnittäminen on tärkeää, koska ympäristö itsessään muuttuu vielä vaaralliseksi. Jotkut pelikentän alueet saattaa vielä joutua pommituksen, mustien aukkojen, myrkkykaasujen, tornadojen tai muiden vaarojen alaisiksi. Tällaiset elementit tekee pelistä nimensä mukaisesti puhdasta anarkiaa. Tämä on erittäin omalaatuinen peli, joka näkyy erittäin hyvin tietyissä nettipelimodeissa, kuten Deathballissa, mikä on varmaan pelin mielenkiintoisin moodi. Tietenkin valittavana on myös perusmoodeja, kuten Deathmatch, Tag Battle, Team Battle, Capture the Flag ja Survival. Henkilökohtaisesti mulla oli Battle Royale kaikista nautittavinta, koska silloin tää peli muuttuu kaikista kaoottisimmaksi ja hauskaksi. Mielenkiintoista tässä pelissä on se, että sua kannustaa pelaamaan mahdollisimman pikaisesti. Käy aina kaikista heikompien kimppuun, varasta muiden tapot, hyökkää takapäin, siis teet kaikista törkeimpiä temppuja, mitä vaan pystyy. Tällaista käytöstä näkyy yleisesti nettipeleissä tosi paljon, mutta tää on peli, joka kannustaa sellaiseen käytökseen, mikä on todella hauskaa. On vaan hirveä sääli, että nettipeli kuoli hyvin nopeeta pienen pelaajamäärän takia, vaikka peli maksaa vaan se 30 € ilmestyessään. Koska tää oli tosi uniikki ja hauska peli pelata muiden muassa netissä. Mainittakoon vielä tähän loppuun, että pelissä oli loistava dynaaminen soundtrack, mitä näkee nykyään yhä useammin ja useammin, ja erittäin hyvä niin, koska se tuo aina hieman lisää pelin tunnelmaa. Trust me, even if you try, I cannot be caught now. So what I break the law before I go, I would die. So get your value limits on the one that's most elite. So what I break the law, in this game I play the keys. It's him! Now, where'd you get that brand? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass false shepherd? Show him what we got planned, boys! Please, what are you doing? What the? Where am I? Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day. Ensimmäinen tämän listan usean ihmisen kauan ja hartaasti odotettu peli. Minulle kuten monille muille peli oli ehdottomasti yksi vuoden parhaimpia kokemuksia. Pelin protagonistina toimii Boogie the Wit, ex-Pinkerton agentti ja sotilas, joka taisteli Wounded Kneessä. Wounded Kneen tapahtumat jättivät hänelle syvät henkiset arvet, jotka johtivat hänet uhkopelaamaan ja ryyppäämään rankasti. Eräänä päivänä Boogie the Wit saa tarjouksen päästä eroon peliveloistaan. Ainut asia, mitä hänen täytyy tehdä, on mennä Kolumbian lentävään kaupunkiin, noutaa nainen nimeltä Elizabeth ja tuoda hänet turvallisesti takaisin New Yorkiin. Boogie saa selville hyvin nopeasti, että Elizabeth ei ole täysin tavallinen nainen, vaan henkilö, joka pystyy avaamaan repeämiä muihin maailmoihin. Tämän pelimekaniikka toimii erittäin sulavasti ja repeämien aukaiseminen kesken tulitaistelun ei ikinä vedä pois kokemuksesta. Sama pätee myös muihin mekaniikkoihin. Aseitten, vigorien ja raiteiden käyttö kaikki toimii erittäin hyvin ja sä pystyt vaihtamaan taktiikoita tosi luonnollisesti luonnossa. Vigoreissa on ongelma oli, että koko pelin läpi tuli käytettyä vain tiettyä vigor-paria, joka sai kaikki muut vaikuttamaan täysin hyödyttömiltä. Ja sama ongelma pätee myös varustuksiin, mitä sä käytät parantaaksesi hahmoa. Mutta se ei ole silti mitään, mikä mun mielestä tuhoaa kokemusta. Yksi hieman erikoinen asia tässä pelissä on sitten, kun sä noukit tavaroita, niin sulla on ainoastaan mahdollisuus ottaa kaikki tai ei mitään, mikä tosi nopeeta muuttuu X:n hakkaamiseksi kaappien roskista ja ruumiiden kohdalla.
Itse hahmoista ja maailmasta, Bookerin ja Elizabethin duo-mekaniikka toimii niin hyvin. Ei ainoastaan molemmat hahmot ole erittäin hyvin näytelty ja kirjoitettu, mutta ne on myös hyvin animoitu, mikä tekee niiden seuraamista yhä mielenkiintoisempaa. Ja isona pointtina on, vaikka pohjimmiltaan koko peli on iso escort mission, se ei ikinä oikeastaan tunnu siltä. Elizabeth osaa pitää huolen ihan hyvin itsestään. Elizabeth menee suojaan, etsii ammuksia, elämää ja avaa repemiä. Eli hahmona Elizabeth on kaikkien muuta paitsi turha, mikä näkyy tosi hyvin tietyissä pelihetkissä, jolloin Elizabeth ei ole auttamassa Bookeria. Thanks. Monet ihmiset on sanonut, että tämän pelin tarina oli joko liian vaikea seurata, taikka täysin yliarvostettu, mikä... Itse mä pidin pelin tarinasta tosi paljon. Yksi parhaimpia tarinoita, mitä videopeleissä on tullut vastaan vähän aikaa. Ja vaikka tarinassa on muutama selvä reikä, niin se on loistava tarina siitä huolimatta. Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood. Then again, You killed those it people. always does with you, doesn't it? The Lord forgives everything. But I'm just a prophet. So I don't have to. Give her back, you son of a bitch! Is a better home awaiting in the sky, in the sky. They're coming. I know! Is this really all they had to worry about? Boys, movies, deciding which shirt goes with which skirt. It's bizarre. Numero 3 listalla on The Last of Us. Ehdottomasti yksi vuoden odotetumpia pelejä. Peli seuraa Ellien ja Joelin, kahden hyvin erilaisen henkilön yhteistä matkaa läpi Amerikan, josta on enää rauniot jäljellä. Mystisen sienen ilmestyttyä muutaan ihmisiä hitaasti zombien tapaisiksi otuksiksi. Näiden henkilöiden matka on erittäin mielenkiintoista seurata, erityisesti koska molemmilla on niin erilaiset näkökulmat. Ellie on syntynyt vuosia tartunnan puhkeamisen jälkeen ja tietyissä määrin tottunut elämään tässä rankassa ja vaativassa maailmassa, kun taas toisaalta Joel, joka on ollut olemassa kauan ennen Ellietä, yhä kamppailee joidenkin menetyksiensä kanssa. Peli on samaan aikaan erittäin kaunista ja erittäin ruma. Ympäristöt näyttävät ajoittain henkeä salpaavilta, kun luonto on hitaasti vallannut kadut ja kaupunkien rauniot takaisin haltuunsa. Samanaikaisesti näissä kauniissa ympäristöissä näkyy, kuinka inhimillisyys menettää merkityksensä ja ihmisluonteen tolleen rumuus tulee esille. Ryöstäminen, tappaminen, raiskaminen ja kannibalismi ovat asioita, jotka tapahtuu alituisesti, joka tekee hyvin nopeata selväksi, että vaarallisimpia eivät ole tartunnan saaneet, vaan muut ihmiset. This is how you gonna repay me, huh? Repay you? You survived because of me! Vaikka peli heittää sut tällaiseen vihmieliseen ympäristöön, missä apuvälineiden, aseiden ja ruoan löytäminen pitäisi olla vaikeeta, niin se ei kyllä ikinä tunnu siltä. Mulla oli aina enemmän kuin tarpeeksi tavaroita mukana, jopa pelin vaikeimmalla vaikeusasteella, ja musta ei ikinä tuntunut siltä, että mä en tulisi selviämään. Tässä kuten Bioshock Infinite, sä tulet kyllä hakkaan yhtä näppäintä hulluna noukkiessa maassa makaavia esineitä. Peli tekee ihan hyvää työtä sekoittaa, mitä kaikkea sä tulet tekemään pelissä. Sulla on toimintakohtauksia, pulmanratkontaa ja hiivintätehtäviä. Usein sä pystyt kyllä näkemään, mikä kohtaus on tulossa, koska ne on niin ennalta arvattavasti järjestelty. Pulmat on melko pitkälti aina sama koko pelin läpi. Liikuta lautaa tai tikapuita paikasta A paikkaan B paikkaan C, taikka sitten työnnä kärryjä ja taikka kuljeta Ellietä truckkilavalla veden yli. Varmaan yksi petettävimpiä osapuolia tässä pelissä on, että kuinka heikkoa hiivintä oli ja sitten se kuinka hajonnutta se on. Mutta yleisesti pelattavuus tuntuu melko hyvältä ja hahmojen liikkeet tuntuu raskoilta ja mahdottomuutta niiden ympäristöön, mikä luo aivan loistavan yhteyden pelattavaa hahmoa. Ihmisillä on ollut eriäviä mielipiteitä pelin tarinasta ja kuinka peli päättyy, ja vaikka mun mielestä pelin lopetus ei ollut mikään mainio, niin se ei oikeastaan haittaa mua, koska tää on yksi niitä pelejä, missä matka on paljon tärkeämpi kuin itse päämäärä. Sä pääset näkemään, kuinka nämä toisilleen tuntemattomat ihmiset rakentaa hitaasti tällaisen läheisen isä- ja tytärtapaisen suhteen. Ja se oli mun mielestä paljon mielenkiintoisempaa kuin mikään, mikä koski niiden reissun oikeita syytä. Tää on toinen peli, missä Troy Bakerin äännäyttelijän taidot on päässyt tänä vuonna tosi hyvin esille. Ja Ellen Page teki myös aivan loistavaa työtä. Oikeastaan nyt kun mä mietin tätä vähän enemmän, niin tää muistuttaa kyllä aika monella tapaa Bioshock Infinitea. Molemmissa on Troy Baker pääosissa, molemmissa hän yrittää viedä naista tiettyyn päämäärään ja toimii matkalla tosi vahvana ruuana. Molemmilla on naurettavan korkeat Metacritic-pisteytykset.
Molemmissa sä hakkaat yhtä näppäintä 1,000,000 kertaa nuukkiessa asioita maasta. Molemmat on pitkään odotettuja pelejä ja molemmissa on hyvä tarina. Joka tapauksessa jätti tosi positiivisen maun suuhun ja jättää toivomisen varaa jatkosalla. No matter what, you keep finding something to fight for. Ja kakkosen listalla on Don't even think about it. Go, shut up! Come on! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. tän vuoden ehdottomasti suurin peli, mikä kyllä näkyy sen myyntiluvuissa. Rockstar on jälleen luonut mahtavan satiirin täytteisen peilikuvan nyky-Amerikasta. Pelissä käsitellään useita aihepiirejä, kuten julkisten palvontaa, xenofobiaa, kidutusta, sosiaalisen median tärkeyttä meidän elämässä, tiettyjä uskonnollisia ryhmiä ja monia muita aiheita. Lost your job and the world's moved on, huh? Näitä pääsee seuraamaan useiden kymmenien tuntien aikana päätarinassa, sivutehtävissä ja yleisesti ympäri maailmaa. Tekemisen määrä tässä pelissä on uskomatonta. Pelleilyn ulkopuolella pystyy viettämään aikaa ryöstäen kauppoja, pelata golfia, tikkaa, tennistä, harrastaa joogaa, käydä strippiklubilla, elokuvissa, huvipuistossa, terapiassa, selata internettiä, katsoa TVtä tai mennä ulos ja tutustua moniin eri kaupungin persoonista. Aikaa voi myös kuluttaa kustomisoimalla hahmoja useissa eri vaatekaupoissa, partureissa, tatuointiliikkeissä tai viemällä kulkuneuvonsa muokattavaksi Los Santos Customsiin. Lisää pituutta tuo mukanaan jo Red Dead Redemptionista tutut Strangers and Friends -tehtävät, kuten myös sattumanvaraiset kohtaamiset. Pelaajalla on myös mahdollisuus palata lukuisia muita sivutehtäviä aina taksin ajoista rampakitehtäviin. Peliä pelataan 3 eri päähenkilön näkökulmasta. Jokainen hahmoista on erilainen tarinansa ja olemuksensa puolesta, mutta pelatessa heidät erottaa vain heidän kykynsä ja erikoistaitonsa. Siirtyminen hahmoista toiseen tehtävissä sekä vapaalla tuntuu juohevalta ja toimii hyvin. Hahmot on erittäin hyvin kirjoitettu ja näytelty, ja niiden seuraaminen on ehdottomasti yksi parhaimpia asioita tässä pelissä. Henkilökohtaisesti on aina tykännyt tosi paljon Rockstarin huumorista ja kirjoituksesta, ja vaikka tämän pelin tarinassa on muutamia lommoja siellä täällä, niin se ei tee siitä silti huonoa. Toinen asia, mistä on kanssa tykännyt tosi paljon, on yksityiskohtien määrä näissä peleissä. Ja tässä pelissä yksityiskohtien määrä on ihan tajunnan räjäyttävä. Peli on myös teknisesti tosi vakuuttava, sillä maailma on aivan valtava, siltikään yksikään kaduista ei näytä samalta, ne on täynnä interaktiivista sälää, ihmisten tekoäly on erinomaista, tällaiseksi peliksi grafiikat on tosi vakuuttavat ja puhumattakaan kaikista audion määrästä, mitä pelilevyllä on pakattu. Siis mulle GTA-pelit on ollut aina tajunnan räjäyttäviä siitä materiaalin määrästä levyllä. Yksi tosi mukava lisä tähän GTA-peliin oli itse peliä varten sävelletty musiikki. Bullissa oli tosi hyvä soundtrack, kuten myös Red Dead Redemptionissa ja Max Payne 3, joten oli jo aikakin, että Rockstar lisäsi GTA-peleihinkin muuta musiikkia kuin mitä radioasemilla soi. Woody Jackson on säveltänyt soundtrackin The Alchemistin, Unknown ja Tangerine Dreamin kanssa, joka teki kyllä mun erinomaista työtä. Kokonaisuudessaan peli oli tosi hyvin tehty ja yli puoli tuntia kestävät lopputekstit osoittaa massiivisen omistautumisen määrän projektiin kohti. Ja viimeisenä listalla on You am I kidding? I was born to kill. I think it's time for Jack to let her rip. Metal Gear Rising. Revengeance. toinen tänä vuonna ilmestynyt Platinum Gamesin kehittämä peli, joka myös pääsi Top 5-listalle. Kojima Productionsin kehityksen alaisena alkanut toimintahiivintäpeli Metal Gear Solid Rising on pitkän kehityksen aikana vaihtunut kehittäjäänsä, nimeänsä ja tyyliään. Vaikka alun perin itsekin oli hieman skeptinen, että kuinka hyvin Platinum Gamesin hullu tyyli sopii yhteen MGS-universumin kanssa, niin lopputulos on mitä mainioin. Peli on nyt lähes puhtaasti toiminta hack and slash, vaikka stealth-elementtiä vielä pelistä löytyykin. Tarina seuraa Kyborg Raidenia 4 vuotta Patriottien järjestelmän tuhoutumisen jälkeen. Nykyisin Maverick-turvallisuusyritykselle työtekevä Raiden on korvannut oman kehonsa Kyborgin ruumiilla, joka on lisännyt hänen fyysistä voimaa ja nopeutta yliluonnollisiin mittoihin. Raiden tosin tarvitsee elektrolyyttejä, joita hän voi kerätä viholliseltaan pitääkseen itsensä liikkeellä. Tää mekaniikka on niin hauskaa ja teknisesti tosi vakuuttava, sillä sä pystyt leikkaamaan mitä sä haluut, miten haluut. Ja oli ne sitten vihollisia tai ympäristöä. Ei oo mitään niin palkittavaa ja hyvän tuntuista kuin pitkän vaativan taistelun jälkeen leikata vihollisesta miljooniksi kappaleiksi.
Peli tuntuu muutenkin tosi hyvältä, lukuun ottamatta ajoittain ongelmasta kameraa. Tää on ehdottomasti peli, missä et pysty etenemään hakkaamalla näppäimiä. Ja se on varmistettu tosi hyvin pelin torjumissysteemillä, joka on pelin taistelumekaniikkojen perustalla. Niin paljon kiinni siitä, että sä opettelet torjua vihollisten hyökkäykset, paljon enemmän kuin monissa muissa peleissä. Ja tää tulee erittäin hyvin näkyviin pomotappeluissa. Pelin pomot on kyllä ehdottomasti paras osuus. Jokainen on niin erilainen ja sä joudut tappeleenkin niitä vastaan täysin eri lailla. Pelin dynaaminen soundtrack tekee pomotappeluista vaan yhä siistempiä. Tän pelin soundtrack on aivan loistava ja varmaan yksi parhaimpia pelin soundtrackia ikinä tehty. Mä en oo ikinä nähnyt missään muussa pelissä dynaamisen soundtrackin toimivan näin hyvin, ja se sopii niin hyvin tähän peliin ja siihen mitä ruudulla parhaillaan tapahtuu, että se on vaan täysin mahtavaa. Useat ihmiset oli pettyneitä siihen kuinka lyhyt tää peli oli, mikä ei häirinnyt mua itteeni kyllä yhtään, varsinkin kun peli on pakattu täyteen uudelleen pelattavuusarvoa. Sulla on tosi hyvä määrä keräiltäviä esineitä, uusia aseita, liikkeitä, pukuja, kehoja ja muita ostettavia esineitä, puhumattakaan VR-tehtävistä. Tarinapelissä oli ihan ok, vaikka se ei välttämättä ollut ihan muiden Metal Gear-pelien tasolla. Mutta mitä sitten? Mä menin tähän peliin ihan puhtaasti odottaa äärimmäisen hauskaa taitopohjaista hack and slash peliä ja mä sain mitä mä halusin, enemmänkin jopa. Platinum Games vaan osaa tän, ne tietää miten tehdä tällaisia pelejä. Ja enemmän kuin minkään muun tänä vuonna ilmestyneen pelin kanssa mä toivon tähän eniten jatko-osaa. Siinä on mun henkilökohtainen 2013 vuoden pelien top 5 lista. Kiitos katsomisesta.